Miksi Data Business School? Joo, kyllä Data Business Schoolin niin tausta on se, että luotaisiin organisaatiolle enemmän omia kompetensseja saada hyödyttyä datastaan irti. Ja tällaisen perinteisen IT-ammattilaisdatakoulutuksen niin laajentumana, niin me ollaan Data Business Schoolissa hyvin vahvasti niin keskitytty liiketoiminnan asiantuntijoihin ja myös johtoon, jotta tämä data-analytiikka kehittämishankkeet olisi vielä entistä enemmän niin liiketoimintalähtöisiä ja entistä selkeämmin toisi tuotoksia sinne liiketoimintaan. Joo, ja mikä tekee meistä nyt niin erinomaisen hyvän niin kuin tämän tyyppisessä kouluttamisessa, jossa yhdistyy liiketoiminta ja data? Niin, meillä on sellainen henkilöstöorganisaatio, joka on erikoistunut nimenomaan tähän, miten data, IT ja liiketoiminta yhteenlinjataan ilman niin kuin siilouttamista. Kyllä. Ja Ari Hovilla on niin kuin vuosikymmenten perinteet niin kuin IT-ammattilaisten kouluttamisesta. Ja nyt me ollaan laajennettu meidän omaa organisaatioa että koulutustarjontaa siten, että meillä on useampia uusia ihmisiä, joilla on niin kuin lahjaa kokemusta myös sieltä liiketoiminta- ja johtamispuolelta näissä data- ja analytiikka-asioissa. No ehkä mä voisin kysyä sulta myöskin sitä, että kun sä tuolla asiakkaana olet käynyt kertomassa tästä Data Business Schoolista, niin minkälainen on ollut vastaanotto? No, hyvin ihastunut siinä mielessä, että niin kuin joku tarjoaa tämmöistä laajalasta koulutusta data- ja analytiikka-alueelle. Sitten tietenkin niin kuin näitä kurssitoteutuksia meillä on kuitenkin lukuisia ja asiakaskurssilaispalautteet on ollut tosi mahtavia. Ja ollaan saatu niin kuin palautetta sekä substanssista, innon luomisesta ja erityisesti siitä, että niin kuin, nämä meidän koulutukset perustuu paljon myös käytännön kokemuksia ja niihin tarinoihin, joita me voidaan koulutuksen ohella tai koulutuksessa käydä läpi.